Joo, tervetuloa minunkin puolesta. Mä ajattelin puhua kiertotaloudesta. Se on yksi näistä termeistä, mihin Sara tuossa viittasi. Ja se on myös semmoinen, joka tuntuu tällä hetkellä olevan joka paikassa. Sitten puhutaan hyvin paljon sekä business-ympyröissä että politiikka-ympyröissä. Ja hyvin usein sitä käytetään aika silleen sekavasti sitä termiä, että monelle on jäänyt epäselväksi se, että mitä se nyt ihan oikeasti tarkoittaa se kiertotalous, mitä se mahdollistaa ja mitä se edellyttää. Ja mä ajattelin näitä asioita nyt vähän avata erityisesti globaalista näkökulmasta. Lähdetään ihan siitä termistä. Niin, jos puhutaan talousjärjestelmistä, niin silloin yleensä on pakko puhua lisäarvon luomisesta, jotta voidaan ymmärtää sen talousjärjestelmän perusteita. Tämä on ihan kauppatieteiden peruskurssi tavaraa. Ja kiertotalous tarkoittaa siirtymistä lineaarisesta talousmallista kiertotalousmalliin. Ja tätä siirtymää ajaa resurssiniukkuuden megatrendi. Mitä se tarkoittaa siirtymä? Se tarkoittaa sitä, että sitä lisäarvoa luodaan sitä resurssien kierrosta, ei niinkään semmoisesta resurssien tehokkaasta hyödyntämisestä, joka on perinteisen lineaarisen talousmallin sellainen prinsiippi. Eli kiertotalousmallissa niin lisäarvoa luodaan siten, että raaka-aine, sitten tehdään tuote, sen jälkeen sitä käytetään, sen jälkeen seuraa uusiokäyttö, joka on tapa luoda sitä lisäarvoa. Sen jälkeen se raaka-aine käytetään uudestaan raaka-aineena, taas on mahdollisuus luoda lisäarvoa ja niin edespäin. Niin se on hyvin erityyppinen tavallaan tuo arvoketju verrattuna lineaariseen talouden arvoketjuun, jossa raaka-aineesta tehdään tuote, sen jälkeen sitä käytetään, sen jälkeen se on jätteenä ja siinä luodaan sitä lisäarvoa aina tuotekohdassa. Tätä voidaan havainnollistaa tämmöisellä Ellen Arthur Foundationin tekemällä kuvalla. Eli tässä puolella on se lineaarinen talousjärjestelmä. Siinä on toi, mistä mä äsken puhuin, kuvattuna. Luonnonvaroja käytetään, ne tehdään tuotteita, ne päättyy jätteeksi. Ja tämä koskee sekä niin sanottua teknisiä materiaaleja että biologisia materiaaleja. Teknistä materiaalia voidaan tarkoittaa vaikka metalleja tai muita tämmöisiä ei-orgaanisesti hajoavia materiaaleja. Sitten täällä on kiertotalousmalli sekä niiden biologisten että teknisten materiaalien osalta. Täällä biologisten materiaalien osalta on ensin valmistusprosessi, sen jälkeen kulutusprosessi, sen jälkeen kompostointiprosessin kautta materiaalit päätyy uudestaan kiertoon. Teknisten materiaalien osalta se on vielä suoraviivaisempi siinä mielessä, että tuotteen valmistamista seuraa käyttö, siitä se käytön jälkeen palautuu suoraan materiaalikiertoon. Ja ideana on, että näihin kiertoihin energia tulee uusiutuvista lähteistä, kun taas lineaarista taloutta on perinteisesti ajanut fossiilisten energialähteiden hyödyntämistä. Tämä on se peruslähtökohta. Miksi tämä on sitten tärkeää? Globaalisti tarkasteltuna 90% tuotannossa käytetyistä raaka-aineista päätyy jätteeksi tällä hetkellä. Ja näin ei voi yksinkertaisesti jatkua sen takia, että me käytämme jo nyt puolitoistakertaisesti maapallon rajallisia luonnonvaroja ja väestö ainoastaan kasvaa voimakkaasti. Eli kiertotalous voidaan nähdä tämmöisenä kestävän kehityksen edellytyksenä. On pakko tehdä, niin kuin Sara mainitsi, pakko tehdä muutoksia siihen talousjärjestelmään, ja kiertotalous on erittäin vahva kandidaatti uudeksi talousjärjestelmäksi. Samanaikaisesti kiertotalouden avulla torjutaan ei ainoastaan sitä resurssiniukkuutta ja ehtyviä luonnonvaroja aiheuttamia ongelmia, vaan myös ilmastonmuutosta esimerkiksi siten, että kiertotalousjärjestelmässä materiaaleja tarvitsee kuljettaa lyhyempiä matkoja, josta sitten kuljetuspäästöt on luonnollisesti pienemmät. Samalla sitten
sillä ehkäistään myös kriittistä raaka-aineiden ehtymistä. Fosfori, hyvä esimerkki maatalouden kannalta, aivan keskeisen tärkeä lannoitteissa, ja on todettu, että se ehtyy paljon nopeammin kuin mitä ollaan tajuttu. On pakko löytää tapoja kierrättää fosforia. Sama koskee esimerkiksi harvinaisia maametalleja. Ilman niitä ei voida rakentaa moniakaan niitä laitteita, joihin meidän yhteiskunnat tällä hetkellä toimii. Eli siellä on tämmöisiä ihan selkeitä ajureita, jotka edellyttää tehokkaampaa kierrättämistä. On selvää, että se on myös taloudellisesti kannattavaa siinä vaiheessa, kun nämä materiaalit muuttuu huomattavasti nykyistä vielä harvinaisemmiksi se ehtymisen myötä. Sen jälkeen niiden hinta pomppaa, jolloin kierrätys tietenkin on sitten myös taloudellisesti huomattavasti järkevämpää kuin nyt. Myöskin maailman veden tarpeen on arvioitu yli 2-kertaistuvan lähitulevaisuudessa ja viljelymaan tarpeen 3-kertaistuvan. Eli nämä on samanlaisia ajureita, ja Anne tulee puhua tuosta vesipuolesta vielä tauon jälkeen enemmän. Sitten kiertotaloudessa on myös vahva sosiaalinen ulottuvuus. Se on mahdollista, että jos siirrytään asteittain kohti kiertotaloutta, niin se luo huomattavan määrän uusia työpaikkoja. Esimerkiksi UNEP on arvioinut, että työpaikkoja voisi tulla 9-25 miljoonaa vuosittain, riippuen siitä, että mitenkä voimakkaita askeleita kohti sitä kiertotaloutta otetaan. Sitten kiertotalous voi mahdollistaa myös täysin uudenlaisten teollisuuden alojen syntymisen. Hyvä esimerkki on hiilidioksidin talteenotto ja varastointi, joka on teknologia, jolla pystytään vähentämään energiantuotannon päästöjä tällä hetkellä, mutta tulevaisuudessa sillä on suuri potentiaali myös energiasektorin ulkopuolella. Että uudet teknologiat mahdollistaa hiilidioksidin sitomisen esimerkiksi teollisuuden sivuvirtoihin, ja niin sanotun bio-CCS eli hiilidioksidin talteenotto ja varastointi, se mahdollistaa negatiivisten päästöjen saavuttamisen bioenergialaitoksissa, eli kasvatetaan semmoisia biomassoja, jotka kasvattamisen aikana sitovat hiilidioksidia. Sitten kun ne poltetaan bioenergiaksi, jätetään siitä polttoprosessista vapautuva hiilidioksidi talteen, niin tällä on niin laskennallisesti mahdollista saavuttaa negatiivisia päästöjä. No, mistä tämä kiertotalouskeskustelu sitten on tullut ja mitkä on sen tämmöiset poliittiset ulottuvuudet? Tämä ei ole mikään, vaikka tämä on nyt niin kuin muodostunut tämmöiseksi hittitermiksi, niin tämä ei ole mikään uusi keskustelu tieteessä eikä oikeastaan teollisuudessakaan. Että politiikassa tämä sen sijaan on kohtuullisen uusi ilmiö, ja erityisesti Euroopassa siitä on keskusteltu paljon. EU on julkaissut erilaisia raportteja aiheesta, ja siellä se on muutenkin paljon enemmän agendalla kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa, niin kuin nimenomaan terminä kiertotalous. Mutta se eurooppalainen keskustelu ei oikeastaan tällä hetkellä vielä huomioi kovin hyvin sitä, että tämä resurssiniukkuus, joka on se, niin kuin se megatrendi siellä kiertotalouden taustalla, niin on ensisijaisesti nimenomaan globaali ilmiö. Ja kiertotaloustutkimus tulisikin keskittyä enemmän globaalien materiaalivirtojen kestävän hallintaan kuin mitä se tällä hetkellä keskittyy. Esimerkkinä voidaan mainita elektroniikkajäte, joka on sellainen jätejae, joka kiertää tällä hetkellä jossain määrin, koska se jäte sisältää niin paljon arvokkaita materiaaleja, mutta se, miten se on toteutettu tällä hetkellä, niin ei ole todellakaan kovinkaan kestävä tapa. Palaan tuohon esimerkkiin vielä tuossa esityksen lopuksi. Sitten tutkimuspuolella, niin siellä
kiertotalouden alueella niin löytyy tutkimuspanosta eri oppiaineissa ja tutkimusaloilla. Tuossa on joitakin vaan mainittuna, mutta olennaista on se, että siellä on jopa yli 10 vuotta jatkunutta tutkimusta, jota on vähän eri termeillä kuvattu, mutta periaatteessa idea on ollut ihan sama kuin kiertotaloudessa. Ja samalla tavalla myös teollisuudessa. Et esimerkiksi metalliteollisuudessa, selluteollisuudessa niin kierrätysmateriaalin käytöllä on hyvin pitkät perinteet. Sitä ei ole vaan aikaisemmin kutsuttu niillä nimillä. Ja johtuen siitä, että siellä on ne politiikkatoimijat, sitten siellä on tutkimustoimijat, sitten siellä on yritystoimijat, niin tässä keskustelussa osallisina, niin siellä pakostikin on myös hyvin erityyppisiä painotuksia ja intressejä liittyen siihen kiertotalouskeskusteluun ja kiertotalouden tulevaisuuteen. Eli voidaan perustellusti sanoa, että kiertotalous on myös poliittinen termi, jonka avulla voidaan lobata hyvin erityyppisiä asioita. Joitakin yleisempiä huomioita tästä kiertotalouskeskustelusta. Usein se kiertotalouskeskustelu keskittyy nimenomaan niiden materiaalien kierrätykseen, mutta silloin unohtuu se kiertotalouden ydin, mistä mä läksin liikkeelle, eli se arvon ylläpito. Eli siihen liittyen niin kiertotalouteen keskeisesti liittyy myös se, että tuotteita kannattaisi käyttää mahdollisimman pitkään siihen tarkoitukseen, johon ne on tehty alun perin, eli käyttötarkoituksen muuttuessa. Esimerkiksi jos otetaan elektroniikkalaitteen materiaaleja talteen, niin ei voida välttyä hävikiltä. Eli niitä laitteita kannattaisi käyttää mahdollisimman pitkään. Eli tämä tarkoittaa sitä, että uudenlaiset huolto, uudelleenkäyttö ja uudelleen valmistus prosessit tulee muodostumaan entistä tärkeämmiksi, jos kiertotaloutta vahvistetaan. Ja myös lisäarvon luominen erilaisten digitaalisten palvelujen avulla. Eli yhteenvetona voisi sanoa, että kiertotalouden tarjoamat business-mahdollisuudet eivät siis liity ainoastaan materiaalien hyötykäyttöön. Ja tähän liittyen voidaan sanoa, että keskustelussa yleensä paljon puhutaan eri materiaalien hyötykäytöstä myös niin kuin energiana, mutta siinä käytössä niin hyvin usein sitä arvoa nimenomaan hukataan. Eli jos vaikka puuta poltetaan energiaksi, niin silloin ei voida kyllä puhua niin kuin arvon ylläpidosta oikeastaan ikinä. Eli se ei siinä mielessä ole kiertotaloutta. No, mitä se kiertotalous sitten voisi mahdollistaa? Tässä on joitakin esimerkkejä, että globaalisti noin 8% kuluttajatuotteista ja 30% tuotetusta ruoasta menee jätteeksi, siis tarkoittaa sitä, että menee kierrätyksen ulkopuolelle. Ja tällä hetkellä Euroopassa materiaalit keskimäärin, eli kaikki materiaalit, jos otetaan massaksi, niin silloin voidaan siitä massasta keskimäärin sanoa jotain, niin keskimäärin ne materiaalit käytetään vain kerran. Toki jotkut materiaalit käytetään monenkin kertaan, mutta jos katsotaan materiaaleja kokonaisuutena. Tällaiset faktat tekee aika selväksi sen, että tehostamismahdollisuuksia on paljon. Tuossa on joidenkin tutkimustahojen esittämiä arvioita siitä, että minkälaisia taloudellisia vaikutuksia sillä kiertotalouteen siirtymisellä voisi olla. Eli lyhyesti voi todeta, että mahdollisuudet ovat valtavat myös Suomen osalta. No, mitä se siirtyminen kiertotalouteen sitten edellyttää? No, ensinnäkin on osattavaa vastata aina uusilla tavoilla siihen kysymykseen, että kuinka luoda lisäarvoa niitä resursseja kierrättämällä. Tässä olennaista on se, että sitä lisäarvoa on mahdollista luoda erityisesti siellä, missä resursseihin sitoutunutta arvoa tällä hetkellä menetetään. Eli se tarkoittaa niitä paikkoja, joissa materiaalit päätyy kaatopaikalle
tai akkujen ollessa kyseessä niin ihmisten laatikoihin tai johonkin muualle, joka tapauksessa, että ne ei lähde kiertoon. Ja nämä tämmöiset kiertoluuppien katkeamispisteet on osattava tunnistaa, mikä on paitsi se mahdollisuus, niin myös aikamoinen haaste, koska tyypillisesti nämä loopit on aika monimutkaisia ja luonteeltaan globaaleja. On myös syytä muistaa, että resurssit ei tarkoita ainoastaan materiaaleja ja lisäarvoa. Tämän vuoksi voi luoda myös niin kuin resursseja säästämällä. Eli olemassa olevien resurssien tehokkaampi hyödyntäminen, yhteiskäyttöratkaisut, tuotteiden elinkaaren pidentäminen, tuoteperusteisten ratkaisujen muuttaminen palveluratkaisuiksi ja niin edespäin. Samoin tuotannon input-virtojen pienentäminen ja ihan energian säästö. Nämä kaikki on sellaisia, joilla voidaan kontribuoida kiertotalouteen. Sitten olen ollut jo ilmeisesti aavistuksen yli ajan, mutta lyhyesti, että mitä se voisi niin tämmöisessä globaalissa järjestelmässä tämä kiertotalous tarkoittaa. Otetaan esimerkiksi akkujen kierrätys, jota me ollaan meidän projektissa tutkittu. EU:ssa akkujen kierrätyksen tavoite tällä hetkellä, tälle vuodelle on 46%, mikä on aika vähäinen määrä minun mielestä. Kuitenkin EU:ssa on jollakin tavalla toimiva keräysjärjestelmä akkuille ja poliittisia kannustimia tukemassa sitä kierrätystoimintaa. Siitä huolimatta niin kaikki akkutyyppiä ei osata kierrättää, eli teknologiat ei ole kunnossa. Paristoja menee sekajätteeseen, yllättävän paljon akkuja on myös viety maasta laittomasti. Eli bisnesmahdollisuudet liittyvät erityisesti tämän keräyksen tehostamiseen, ihmisten niin kuin, toiminnan ohjaukseen sitä kohti, että ei varastoitaisi esimerkiksi käytettyjä kännyköitä omiin laatikoihin, vaan ne vietäisiin kiertoon ja niin edespäin. Sekä toisaalta myös sen kierrätysteknologian kehittämiseen. Et nyt esimerkiksi paljon puhutaan sähköautojen suuresta tulemisesta, mutta tosiasia on se, että niitä sähköautojen litiumakkuja ei osata kustannustehokkaasti kierrättää missään päin maailmaa. Eli mielettömiä haasteita on Suomessa ja EU:ssa ja Yhdysvalloissa ja niin edespäin. Sitten Ghanassa ollaan myös tehty tutkimusta tähän akkujen kierrätykseen liittyen. Siellä haasteet on hyvin erityyppisiä, mutta niin kuin jotain, ne on niin kuin, kuitenkin niin kuin mittakaavaltaan ehkä vielä suurempia, mutta että mahdollisuuksia on myös valtavasti. Eli siellä Ghanassa esimerkiksi niin kierrätysjärjestelmää ei ole olemassa, eikä tämmöisiä tavoitteita tai kannustimia, mutta toisaalta potentiaali on aivan valtava. Puhutaan 100 miljoonista puhelimista esimerkiksi, jotka pitäisi saada tavalla tai toisella kierrätykseen. Vaikka puhutaan kehittyvästä maasta, niin on tyypillistä, että sielläkin ihmisillä on useita puhelimia. Esimerkiksi Ghanassa on useita verkkoja, joissa on sitten katvealueita ja sen takia monilla on sitten useita puhelimia, pystyy puhumaan joka paikassa. Eli siellä ne bisnesmahdollisuudetkin liittyy sitten kestävästi toteutun kierrätysjärjestelmän luomiseen. Tässä jos katsotaan akkujen kierrätystä esimerkiksi Suomessa ja EU:ssa tällä hetkellä, niin Nivalassa toimii tämmöinen Accushare-niminen yritys, joka on ihan johtava teknologisesti Euroopassa, että sinne kuljetetaan akkuja kierrätettäväksi ympäri Eurooppaa, joita ei pystytä muualla vielä järkevästi kierrättämään muuta kuin ihan muutamissa muissa vastaavissa paikoissa. Ja siellä ne kierrätyshaasteet liittyy tämmöisten prosessikaavioiden tehostamiseen, niiden uudelleen miettimiseen, teknologian uudelleen miettimiseen ja niin edespäin. Siellä kun menee
tutustumaan, niin siellä se on niin kehittynyttä, että eri materiaalit esimerkiksi akuista niin tulee tämmöisiin keräysastioihin ja mietitään enemmän niin yksityiskohtia ja niitä teknologisia ratkaisuja. Sitten sama ilmiö Ghanassa, Accran esikaupungissa voi olla monelle tuttukin tämä esimerkkitapaus, yksi maailman suurimpia elektroniikkajätteen kierrätyspaikkoja, jossa tehdään ihan samanlaista kierrätystyötä samalla tavalla kuin tuolla Nivalassa, niin kierrätys perustuu taloudellisessa mielessä yhden raaka-aineen talteenottamiseen, eli koboltin talteenottamiseen, niin täällä se perustuu pääasiassa kuparin talteenottamiseen, jota tehdään itse asiassa lähes yhtä tehokkaasti kuin siellä Nivalassa, mutta kuten näette, niin olosuhteet on täysin erilaiset ja haasteet liittyy nimenomaan siihen kestävyyteen, sosiaaliseen kestävyyteen, eettisiin kysymyksiin ja niin poispäin. Kehitettävää riittää siis molemmissa kiertotalouskohteissa. Lyhyenä yhteenvetona kiertotalous tarkoittaa lisäarvon luomista resursseja kierrättämällä, mahdollistaa täysin uudenlaista liiketoimintaa erittäin suuressa mittakaavassa, edellyttää uskallusta muuttaa vakiintuneita käytäntöjä eri organisaatioissa ja edellyttää myös yritysten vastuukysymysten uudenlaista pohdintaa. Kiitos Jarkko. Sillä aikaa kun laitan tänne tatu-esityksen, niin voi Jarkko varmaan esittää kysymys.